Ei, sinne meni aseet. Tuotappa tasuus, Lili. Paetaan. Mennäänkö perään? Ei. Hyökkäämme seuraavan kerran vasta alhaalla. Ovatko kaikki turvassa? Sanithunderia ei näy. Kuka? Tuolta se tulee. Ai niin tuo. Huhhuh. Missäs sä kuppasit? Etkö sä edelleenkään muista, että mä tarviin nuppeja jalkojen alle? En jaksa tällaista sipsutusta enää kauaa. Ihan hävettää liikkua tommosen itkupillin kanssa. Jatkettasko matkaa? Mentiin sitten. Vittu. Hei! Mikä tuo oli? Tuolta se tulee. Mentiin. Mitäs tälle yhelle tehdään? Jätetään se siihen. Voi perhana se loppu. Miksi me seurataan sitä ihmemölyä? Uskon tuon huudon kuuluvan jostain intialaisesta idols-karsinnasta. Sieltä voitais saada lisätietoa kultaisen kilven etsinnöissä. Eikö ois helpompaa kysyä Sanithunderia? Ei. Miten tästä jatketaan? On parasta, että hajaannutaan. Koska meillä on kaikilla omat vahvuudet ja heikkoudet, jaan meidät huolellisella harkinnalla kahteen ryhmään. Hentten tentten telika mentten, saatanan lissu hietalan hissu vittulan pottu. Voi paska, ei tästä tuu mitään. Jakautukaa ryhmiin. Kummallakin ryhmällä pitäis varmaan olla jäseniä kuvaava nimi. Kauniit ja rohkeat, me ollaan ne kauniit. Matkaan. Kiva kun tietää mihin ollaan menossa. Mutta eihän me tiedetä mihin me... Se oli ironiaa, ääliö. Nyt se kuuluu taas. Se tulee oikealta. Kuka täällä oikein huutaa? Oisko ne nuo tyypit, jotka muutama sekunti sitten ilmestyivät tuohon etualalle? Olkaa nyt hiljaa, saatanan pellet! Ketä te olette ja kuinka uskallatte häiritä meitä? No miltäs näyttää? Me olemme tietenkin Lumikki ja 7 aivokääpiöitä. Mutta teitähän on vaan 6. Älkää välittäkö hänestä. Olemme tällä kysymässä tietä kultaisen kilven luo. Jaahas taas niitä onnettomia onnenonki, joita onkimassa onneaan. Valitettavasti teitä kohtaakin nyt epäonni. Kyllä me niille näytetään. Hyökätkää.